putkahdin perheeseen, jossa oli entuudestaan sisko, veli, sitten totta kai vanhemmat. Ja Kiteellä asumme lähellä koulua Hakatiellä kerrostaloalueella. Kolmella luokalla menin alastella musiikkiluokalle ja siellä sitten oli vähän painotettu musiikkia enemmän kuin normaalilla alasteluokalla. Siitä sitten pikkuhiljaa lähti. Olisiko se ollut sitten neljännellä luokalla, kohan sen tuli. Muisti on niin kauan kuin se on. Neljännellä viidennellä luokalla niin sitten oli paikallisen musiikkiopiston perkussiolinjan pääsykokeet ja sinne opettaja patisteli mukaan. Ja kävin pyrkimässä sinne ja pääsi sisään ja siitä sitten alkoi rumpuista.